että mulle ei varmaan sovi ulkomaiset hedelmät ja ne on aiheuttanut mun kaikki sairaudet. What's really interesting to me is just when you read the abstract, Eli mun Carnivore-tutkimuspostaus sai tietenkin once again kaikennäköistä kommentointia. Ja se on ymmärrettävää, koska aihe on triggeröivä ja silloin aina kun meidän omia uskomuksiamme tökitään, niin silloin ihmisissä syntyy usein jopa sitten vihaista olemusta. Loppuimeksihan on kyse siitä, että ei nääkään ihmiset vastusta minua, vaan he vastustaa itseään, koska se nimenomaan omien uskomusten ja elämän muuttaminen tuntuu tosi vaikealta ja tuntuu jopa semmoiselta, että ei halua mennä sinne edes, eikä edes halua arvioida niitä asioita sillä tavalla, niin se on todella ymmärrettävää. Se on oikeasti hirveän ymmärrettävää, se on ihmismäistä toimintaa, mutta meillä on mahdollisuus silti siinäkin asiassa parantaa ja kehittyä. Mutta yksi kommentti, mä vähän puran sitä tähän sen takia, että me saadaan siitä ymmärrystä. Me saadaan siitä ymmärrystä tähän hämmentävään maailmaan. Eli täällä oli kommentti, missä oli, että mulla hävisi kaikki terveysongelmat Carnivorella. Väsymys, aivosumu, vatsavaivat, nivelsäryt ja ennen sitä kokeilin kaikkea 20 vuotta. Eli terveellisesti ja aina vaan lisäsin kasviksia, kun oli ongelmia. Nykyään jos syön yhtään kuitua, niin maha heti ummetuksella. Kasviksista tulee särkyjä ja hiilareista väsymystä varmaan on tarkoitus sanoa. Mieluummin oon elämäni kunnossa, kuin syön sellaista, mistä tulen sairaaksi. Jaksan nyt 43-vuotiaana paremmin kuin 20-vuotiaana ja kaikki veriarvot priimaa. Mitään puutostiloja ei enää ole, vaikka aikaisemmin rauta- ja D-vitamiini alhaiset pillereistä huolimatta. Nykyään en edes käytä ravintolisiä. Puretaan tätä vähän. Miksi tämäkään anekdootti, eli yksittäisen ihmisen oma kokemus terveydestään, ei kelpaa ohjenuoraksi terveyteemme? Mä havainnollistan tätä meille. Eli uskotko sä, että tupakka aiheuttaa keuhkosyöpää? Todennäköisesti uskot. Mutta miksi sä uskot niin? Koska tiede näyttää sen todeksi. Mutta nyt tulee se anekdoottikohta. Jokainen tupakoitsija ei sairastu keuhkosyöpään. Joku tupakoitsija voi tupakoinnistaan huolimatta pysyä terveenä ja hyväkuntoisena sekä hyvinvoivana loppuelämänsä. Poistaako tämä kokemus tupakan tutkitun keuhkosyöpää aiheuttavan tosiasian? Ei. Se, että jokainen tupakoitsija ei sairastu tai kuole keuhkosyöpään, ei poista sitä, että tupakka aiheuttaa keuhkosyöpää. On täysin mahdollista tupakoida ja olla terve. Se on täysin sama pihvin kanssa. Jos jokainen terve tupakoitsija olisi meille ohjenuora siihen, että onko tupakointi terveellistä vai ei, meillä olisi aika pelottavaa terveystietoutta tarjolla. Ja tiedätkö, juuri tätä meillä on nyt tarjolla, kun pihviä puolustavat tarjoavat anekdootteja ohjenuoranaan. Tai huonolaatuisia tutkimuksia, niitäkin kun on. Anekdootti ei ole yksinään siis ohjenuora tai totuus. Koko totuuden ymmärtämiseen me tarvitsemme paljon enemmän kuin vain ihmisen oman kokemuksen tai sen Pertin Porvosta, joka veti Marlboroa 2 askia päivässä, päälle koskenkorvaa ja pekonia ja eli 100-vuotiaaksi täydessä terveydessä. Pertti on poikkeus. Pertin 100-vuotias elämä ei kumoa sitä tutkittua tosiasiaa, että tupakka aiheuttaa keuhkosyöpää, ja punainen liha on terveysriski.
Tämä ei silti tarkoita sitä, että jokainen tupakoitsija tai punaisen lihan syöjä sairastuisi. Eikä niiden eliminoiminen myöskään takaa täyttä terveyttä. Mutta huolehtimalla siitä, että me teemme tutkitusti oikeita asioita, me vähennämme riskiämme sairastua. Varmuutta mihinkään ei ole, mutta riskiä voi aina vähentää tutkitusti. Eli muista, jos tupakoitsija sanoo sinulle voivansa todella hyvin ja olevansa terve ja hän on jopa laihtunutkin, koska tupakointi vei ruokahalua, niin sinä et todennäköisesti ajattele, että okei, ei se tupakka sitten olekaan huono asia, minäpä alan tupakoimaan. Ei me ajatella niin, mutta jostain syystä ravinnon kohdalla me ajatellaan niin. Ensinnäkin se, että mä tiedän kokemuksesta, tämä voi tuntua tosi pahalta. Ja tarkoitus ei ole olla kenellekään töykeä, eikä kumota kenenkään kokemusta tai tietotaitoa tai ymmärrystä. Mutta valmentajana kokemuksestani tiedän, että vaikka ihminen sanoisi, että hän on tehnyt niin ja niin oikein, niin ja sitten ei ole tullut tuloksia, vaikka on tehnyt oikein, niin lähes 100% ei ole tehty oikein. Riittävällä tasolla. Pitää muistaa, että meillä on eri tasoja ja kaikki on aina verrattuna mihin. Eli joku voi olla jonkun mielestä oikein ja jopa ehkä kaunistavalla oloa. Sitäkin on moni osa on ollut kaunistavalla, en saanut niitä tuloksia. Sitten kun mä lähden purkaa sitä, että mitä se on tarkoittanut, mitä se on pitänyt sisällään, niin sieltä löytyy aina se, että ei olla tehty riittävällä tasolla, riittävän johdonmukaisesti asioita oikein. Eli se ei kerro valitettavasti mitään, se ei oikeasti kerro. Se on mun kokemus siitä, että tämä vaan on, mä en tiedä, se on ihmisluonne, mutta siihen me ei voi koskaan laittaa mitään painoarvoa varsinaisesti. Sillai. Nykyään, jos syö yhtään kuitua, niin maha heti ummetuksella. Se on tosi paha merkki jo suoliston kunnosta. Eli meillähän on ihan sekasyöjiäkin, joiden vatsa ei kestä kuitujen lisäämistä. Ja se on vaan merkki siitä, että siellä ei ole riittävää ja oikeanlaista hyvää mikrobiomistoa käsittelemään niitä kuituja, koska me tarvitaan se, jotta ne kuidut käsitellään ja pilkotaan esimerkiksi hyvin tarpeellisiksi rasvahapoiksi. Ja sen lisäksi me tarvitaan vahva suolisto ja meillä ei ole. Kun me ollaan syöty heikkokuntoista höttöruokaa, eläinperäistä ravintoa, niin meidän suolistot on heikkoja. Suolisto on lihas, mitä pitää vahvistaa. Ja sitten siellä on kaikennäköistä ongelmaa, mikä ei heti kestä sitä kuitua ja sen määrän lisäämistä. Se ei ole merkki siitä, että kuitu olisi huono asia tälläkään ihmisellä. Eli kuitu on niin tutkittu ravinne, että siitä ei ole epäilystäkään, etteikö se olisi oikeasti terveyden yksi perusta. Ja se on sitä jokaisella. Ja ajan kanssa vasta tulee ongelmat. Eli se, että nyt karnivorella on elämänsä kunnossa, vaikka ei syö yhtään kuitua, niin nämä on ajan kanssa syntyviä ongelmia, joita niistä sitten tulee. Kasviksista tulee särkyjä ja hiilareista väsymystä. Sekin on merkki siitä, että se keho ei ole kunnossa, koska kasviksissa ei ole mitään sellaista, mikä aiheuttaisi särkyjä. Päinvastoin juurikin esimerkiksi se runsas kuitupitoisuus laskee kehon tulehdustilaa, mikä yleensä hyvin nopeasti. Me pistetään yleensä näitä kasvien vasta-aineita syyksi näille, mutta sekään ei ole tutkitusti tosiasia. Eli ne antiravinteet ei ole syy siihen, vaan ennemminkin se kehon nimenomaan tila. Että siellä on jotain, mikä on, että vaikka ne oireet pysyisi karnivorella poissa, niin sitten sieltä paljastuu tällä ja sitten sitä, että siellä on ongelmaa. Ja jos hiilareista tulee väsymystä, niin tietenkin meidän täytyy muistaa, että hiilarit jaotellaan erilaisia. Että kaikki hiilari ei ole sama asia. Ja ihan selvää, että jos mä vedän nyt jonkun höttö-donitsi-paketin, 6 donitsia, niin mun tulee jäätävä huono olo. Ja
Ja se on ihan selvää, niin se kuuluu ollakin. Mutta kun me puhutaan kokonaisista hyvistä terveellisistä hiilihydraateista, niin niistä ei kuulu tulla väsymystä. Jos niistä tulee, niin se kertoo nimenomaan siellä, että aineenvaihdunta ei ole kunnossa. Siellä on esimerkiksi veresokeriongelmaa, mikä pysyy yllä ja syntyy pahemmaksi koko ajan karnivorella, mutta se on vain vähemmän oireinen tai ei oireille, kunnes sitten syödään hiilihydraattia. Niin sitten se ongelma tulee esille, että se keho ei kestä hiilihydraattia. Meidän kehohan kuuluu kestää hiilihydraattia, se on sille ensisijainen energialähde, kuten me aivoillekin, niin meidän kehon kuuluu kestää sitä. Se järjestelmä toimii niin ja veresokeri kuuluu mennä sen verran ylös ja alas, että se hiilihydraatti toimii eikä aiheuta väsymystä. Niin jos siitä tulee näin, niin se vaan kertoo siitä kehon epätasapainosta, että siellä on ongelma olemassa ja sitä ei sammuteta sille, että poistetaan hiilihydraatti. Se ei ole se ratkaisu, koska se hiilihydraatti ei koskaan ollut se ongelma. Toki ultraprosessoitu se donitsi on ongelma. Se on synnyttänyt ongelmaa, mutta kun me puhutaan terveellisistä hiilihydraateista. Totta kai mieluummin on elämänkunnossa, kun syö sellaista, mistä tulee sairaaksi, mutta edelleenkään kasviksissa ei ole mitään, mistä tulee sairaaksi. Eli meillä ei ole parsakaalista semmoista tietoa, mitä meillä on tyydyttyneestä rasvasta ja vaikka punaisesta lihasta, mikä sairastuttaa, mutta meillä ei ole parsakaalista semmoista. Meillä ei ole mitään todistusaineistoa suurista tutkimuksista isoilla otannoilla ihmisistä, että kasvikset sairastuttaisi. Meillä ei ole sellaista. Se on meillä uskomusmaailmaa, hyvinvointimaailman synnyttämään tämmöistä ajattelumallia, mutta sitä ei ole. Ja se on huolestuttavaa, koska sen takia moni pelkää kasviksia. Ne pelkää, kun alkaa syömään kasviksia. Ja ne pelkää, että nämä sairastuttaa, mutta sitten ihmiset ei pelkää mennä Hesburgeriin tai ne ei pelkää syödä sitä punaista lihaa tai ne ei pelkää syödä Fazer sinistä suklaalevyä, koska se menee herkutteluun. Ja punaisen lihan pelottelu on sitä, että se on vaan agenda, että se pelotellaan. Mutta sitten kun meidän pitäisi alkaa syömään kasviksi, niin me aletaankin yhtäkkiä pelkäämään niitä, että apua, tuuks mä nyt sairaaksi, kun mä syön kasviksia. Ja se johtuu just näistä tämmöisistä ajattelumalleista. On tosi hienoa, että sä jaksat 43-vuotiaana paremmin kuin 20-vuotiaana. Se on tosi hienoa. Mulla on tilanne myös sama. Mä oon huomattavasti paremmassa kunnossa 48-vuotiaana, mitä mä olin 20-vuotiaana. Ja se on ihanaa. Se on ihanaa. Mutta meillä on monia tapoja kokea olomme paremmaksi. Meillä on siis oikeasti monia tapoja, mutta se ei tarkoita sitä, että meillä on monia tapoja pitää pitkäaikaista terveyttä yllä ja tehdä oikeita asioita, mitkä sitten kantaa oikeasti pitkäikäisesti. Et ne on kaksi eri asiaa kuitenkin. Se, että veriarvot on priimaa, niin sekin on hieno asia. Ja tosi monilla tapahtuu, monilla eliminaatiodieteillä. Meillähän on tästä se Twinkie Diet-tutkimus, yhden miehen tutkimus, joka söi niitä Twinkie-patukoita. Pelkästään niitä. Ja kaikki me tiedetään, että ne on aivan hirveätä moskaa. Ja hän sai kaikki veriarvonsa paremmiksi sillä. Eli meillä on myös tätä nähtävillä, mutta me ei voida yksinään yksittäisiä faktoja ottaa määrittelemään sitä, että mikä on. Ja tämä johtaa usein just ketossa ja karnivoressa semmoisessa tosi harhaan, kun ne veriarvot paranee, ne menee parempaan suuntaan, niin mä ajattelen, että okei, mä teen asioita oikein. Mutta se ei yksinään, se ei ole todiste. Meidän pitää ottaa enemmän asioita huomioon. Ja se, mihin me tähdätään, on se, että meillä on pitkäaikainen terveys. Et ne tulokset näkyy myös siellä 80-vuotiaana. Ja se ikä on pidempi. Se on se, että 43-vuotiaana on hyvässä kunnossa, ne ei kerro sitä, että on 65-vuotiaana enää. Että se koko ajan etenee, että me pitää muistaa se asia, että me ei tunneta semmoisia asioita, kun meille kehittyy ateroskleroosi esimerkiksi. Vitsi, se on niin vaikea sanoa. Sanot nopeasti, niin menee ihan päiväntyy. Kun meille kehittyy syöpäsoluja, kun meille kehittyy ongelmia kehoon, kun me sydänlihas joutuu koko ajan liian koville, kun me verisuonet heikkenee ja kaikki, niin me ei tunneta niitä asioita, vaan me voidaan tuntea olevamme elämämme kunnossa. Tästä hyvässä esimerkiksi on monet urheilijat, jotka tuntee olevansa elämänsä kunnossa ja sitten ne saa sydänkohtauksen.
Eli me ei tunneta niitä asioita, sen takia me täytyy katsoa, että mikä tutkitusti tuottaa pitkää ikää ja terveyttä ja vähentää niitä sairausriskejä. Se, että ei ole mitään puutostiloja, enää vaikka aikaisemmin rauta- ja D-vitamiini alhaiset, niin sekään ei kerro mitään. Ei vielä. Et meillä tutkitusti kuitenkin näyttää siitä, että karnivoreilla alkaa olemaan puutoksia ajan kanssa ja meillä on ihan valtavasti myös näitä kokemuksia siitä, mutta me nyt tietysti niin me voidaan nähdä niitä. Se, että me nähdään tämmöisiä asioita, niin voi auttaa meitä sitten näkemään niin sitä ymmärrystä ja tietoutta, vaikkei ne olekaan yksinään todisteita. Mutta karnivoreillahan rauta-arvot usein nousee jopa pilviin ja ne saa ihan hirveitä. Eli se on sairastuminen, siis mä en muista miksi sitä kutsutaan, kun In the results, they emphasize that 15% of participants exhibited plaque regression despite sustaining elevated LDL cholesterol. And yet in the original paper, it was the opposite. And even if we just discard the original, no niin, sitten jatketaan. Eli se, että rauta-arvot on primaa ja nousee, niin tämähän on itse asiassa karnivorella jopa ongelma. Eli meillä on karnivoreja, joilla nousee liikaa rauta-arvot ja sehän on myrkyllistä. Elimistöllä se on hyvin, hyvin vakava tilanne. Eli sekä ei ole merkki mistään. Meillä on hemiraudasta, joka on siis eläinperäinen rauta, niin meillä on tietoa siitä, että se saattaa olla jopa vaikuttava tekijä suolistosyövän synnyttämisessä. Eli sen ongelma on se, että se kertyy meidän elimistöön, vaikka meidän elimistö ei tarvi sitä, niin se kertyy silti. Tätä ongelmaa ei ole kasvipohjaisella ei-hemiraudalla. Ja me saadaan myös kaunistavalla korjattua tosi hyvin rauta-arvot. Se on yksi yleisin syy, minkä takia tullaan ainevahdedetoksille. Ja se tapahtuu tehokkaasti ja nopeasti, kun tehdään asiat riittävällä tasolla oikein ja optimaalisesti. D-vitamiini oli alhainen, pillereistä huolimatta sekä ei kerro mitään. Eli meillä on monia, joilla on D-vitamiini alhainen pillereistä huolimatta. Se ei tarkoita sitä, että no nyt vastaus on karnivore, kun se sillä on korjaantunut. Eli nämä on niinku tämmöisiä just, mitä me ei voida niinku yksittäisesti vaan nypätä tämmöisiä NS-faktoja, mitkä sitten vakuuttaisi siitä, että karnivore on oikea. Ne ei itse asiassa oikeasti niinku kerro yhtään mitään. Ne ei kerro yhtään mitään. Ja nykyään en edes käytä ravintolisia on täällä. No hyvä sulle, mutta mäkin oli vuosia sillä, että mä en käyttänyt B12-vitamiinia. Ja silti mulla oli kaikki hyvin. Nykyään mä oon viisaampi se asia kanssa. Ja esimerkiksi D-vitamiinia en käyttänyt. Ja menin jopa siihen mukaan, että D-vitamiinia ei kuulu käyttää. Mutta nykyään olen viisaampi ja ymmärrän, että ne on hyvä ottaa purkista, koska on vaan syitä, minkä takia me emme saa niitä riittävästi ravinnosta. Tai esimerkiksi siitä auringosta sitä D-vitamiinia. Ja liian alhaiset tasot tuottaa sitten ongelmia. Niin miksi me emme, niin sekasyöjien kuin vegaaneiden tai kenen vaan, niin on hyvä ottaa ne tietyt lisäravinteet purkista. Se vain on fiksua ja järkevää. Ja se, että me taistellaan sitä vastaan, että se on sitten merkki siitä, että meillä on hyvä ruokavalio, kun niitä ei tarvitse ottaa, niin sekään ei ole, se ei ole pätevä argumentti kuitenkaan. Mutta mennään tällä. Toivottavasti tämä auttoi. Muistakaa, että kommentit mun postauksissa ei ole minkään... siellä voi olla kaiken tasoista pohdiskelua. Ja hyvin usein se taso on sellaista, että ei ole kuitenkaan riittävää pätevyyttä siihen, että pystyisi asioita näkemään paljon laaja-alaisemmin. Et sen on itsekin joutunut huomaamaan, että on joskus katsonut todella kapeakantaisesti asioita. Todella kapeakantaisesti. Ja mennyt siihen semmoiseen ajattelumalliin, harhaan ja uskomukseen, että
että virallinen taho on täysin väärässä ja meillä on kaikkia salaisuuksia, mitä meille ei kerrota, koska meidän halutaan vaan olevan sairaita, jotta me söisimme lääkkeitä tai mä en tiedä mikä sitten muu joku syy, niin kuin se on. Tämänlainen ajattelumalli on tosi niin kuin kapeakantasta ja se ei vie meitä terveyteen. Mä toivon, että nämä tämmöiset purkamiset auttaa siinä. Nyt me jatketaan. Kaunista vaan. Ihania kasviksia. Joo, tää oli nyt tähän juupituupiin. Mä ehkä lisään tähän juupituupi-videoon sen, että mulla oli myös ex-vegaanipostaus, mikä mä tuossa kesäloman aikana pistin ihan semmoisen fiilispohjalta ja sehän triggeröitiin sitten ihan törkeästi. Se myös aiheutti rage-baittiä toisessa ravintovalmentajassa ja siellä oli aikamoista höykytystä. Mutta koska mä olin kesälomalla, mä en millään lailla niin lähtenyt siihen niiden purkamiseen ja sitten myös mä en lähde rage-baitteihin mukaan. Mä en lähde niihin, että vaikka mä joskus saatan tehdä semmoisen vähän triggeröivän postauksen, mutta kun se on herättelyä varten. Se on sitä varten, että me niin herättäisiin huomaamaan, että okei. Että shit, tässä ehkä voi olla jotain ajateltavaa nyt. Ne on sitä varten. Ne ei ole sitä varten, että mä haluaisin niin aiheuttaa jollekin mitään niin pahaa sillä tavalla. Mutta mä en lähde rage-baitteihin mukaan, mutta siellä oli semmosia hyviä niin asioita, mitä mä voisin ottaa. Ja se on vaan, tässä on niin just se, että tässä pätee se bullshit-teoria niin hyvin. Kun kaiken näköisiä väitteitä ja hyvin osaavalta kuulostavia voi tehdä ihan tosi helposti. Ja ne osaavalta ja yksityiskohtaisesti selitetyt, niin ne on ne pahimmat, koska ne saa meidät tosi paljon sekaisin. Ja niitä oli tässä, niin mä voisin ehkä niihin puuttua, tehdä jotain, mutta se on tosi työlästä. Se on valtavan työlästä purkaa väitteitä, jotka ei ole koko tiedon mukaisia, mutta jotka kuulostaa oikeasti siltä. Niin se on hirveän työlästä ja senhän takia niin sanottu sekava ja väärä info leviää ihan hirveän nopeasti ja voimakkaasti ja muodostuu jo ihmisille ohjenuoraksi ja oikeaksi tiedoksi, koska siihen ei ehdi tulla sitä oikeaa tietoa kumoamaan se. Ja sitten kun meillä on tämä, että meillä on edelleen tätä tämmöistä, että tämä yksi ravintovalmentaja täältä nyt, niin se kerta kaikkiaan se tietää, kun se on lukenut 15 kirjaa, joissa on kaikki nämä, niin se nyt tietää paljon paremmin kuin mitä viranomaiset, koska viranomaiset, niin kuin puhuttiin jo, niin meillä on tätä. Ja se vetoo meihin ihan hirveästi, että meillä on semmoinen, että okei, täällä on kyllä niin paljon tämmöistä tosi tärkeältä kuulostavaa tietoa. Ja tää tietää, mikä nyt just muu, että okei, että mä oon jollakin tavalla tosi poikkeus. Että että mulle ei varmaan sovi ulkomaiset hedelmät ja ne on aiheuttanut mun kaikki sairaudet. Sä oot niin. Mutta meillä jää aina pohtimatta se, että onko ihmisten sairauksien syy se, mitä väitetään. Jos sanotaan esimerkiksi, että hedelmät lihottaa. Tämä on aina paras esimerkki. Meidän pitäisi kaikessa miettiä, kun meillä annetaan joku väite, ja kerrotaan hieno teoria siihen taustalle, vaikka jotain oikeasti semmoista, mikä kuulostaa tosi osaavalta. Kun meillä annetaan semmoinen, niin meidän pitäisi aina miettiä, että okei, onko tämä ihmisten sairastumisten syy? Eli se, että jos sanotaan, että hedelmät lihottaa, koska ne on ihan sama sokeri kuin puhdistettu sokeri tai me keho käsittelee ne ihan samalla tavalla ja ne on vaan sokerienergiaa. Ja sitten meidän pitää purkaa se niin, että tässähän väitteen tekijällähän on itse asiassa todistustaakka. Eli jos joku tekee tämmöisen väitteen, niin hänellähän nimenomaan pitäisi olla todistustaakka, eli todistaa se asia olevan näin.
Eikä niin, että sit mä lähden todistamaan, että se asia ei ole niin. Mutta onneksi meillä on se semmoinen yksinkertainen, mihin jokainen pystyy, on se, että me voidaan niinku miettiä, että okei, ylipainoiset, veresokeriongelmaiset, huonosti voivat niinku ihmiset, joilla on sitä ylipainoa reilusti, niin syökö ne valtavasti hedelmiä? Että onko niiden ruokavalion koostumus semmoinen, että siellä on niin paljon hedelmiä, että kerta kaikkiaan ne hedelmät on syypää niiden metaboliseen ongelmaan. Ja hyvin nopeasti me huomataan, että ei. Että tosi paljon ylipainoiset ihmiset ei todellakaan edes syö montaakaan hedelmää päivässä. Ja vaikka ne söiskin, niin sieltä löytyy jotain muuta sieltä elämästä, mikä on syy sille ylipainolle. Ja se ei takuu varmasti ole ne hedelmät. Ne ei ole kenenkään metaboliaa sekoittaneet. Ei kenenkään. Niissä ei ole mitään, millä sä saisit metaboliasi sekaisin. Niin tämä on aina hyvä muistaa, että meillä on mahdollisuus niin itsekin ilman, että sun ei tarvitse tietää kaikkea, mitä mä vaikka tiedän ja osaan. Vaan sä voit itse niin miettiä, että hetkonen, että okei, tämmöinen väite, että ulkomaiset hedelmät aiheuttaa tulehdusta jossakin tietyssä geenityypissä tai jotain. Tämä on yksi tämmöinen joku ihan bullshit-väite kanssa, mitä niin kuuluu. Hienot teoriat taustalla. Hienot kaikki semmoiset hienot. Kuulostaa hitsi hienolta ja osaavalta. Ja sitten annetaan joku anekdootti siihen vielä lisäksi, antamaan todistusarvoa sille. Ja sitten me täytyy miettiä, että okei, että ihmiset, joilla on tällaisia sairauksia, ongelmia, kehossa tulehdustilaa, onko niiden ruokavalion ja elämäntapojen ongelma se, että ne syö niin paljon ulkomaisia hedelmiä? Että onko? Onko? Yksi väite, minkä mä muistan kanssa, tai semmoinen, että me tarvittaisiin jostain syystä, mä en tiedä miksi, me tarvittaisiin joku ruoka yksittäinen, missä on täydellinen aminohappokoostumus. Että mä en, myöskin se, että onko ihmisten ongelma se, että niiden yhdessä yksittäisessä ruuassa, mitä ne syö, ei ole täydellistä aminohappokoostumusta. Kun kuitenkin tutkimustulos on se, että suomalaiset saa runsaasti proteiinia, mikä tarkoittaa sitä, että ne saa koko päivän aikana runsaasti aminohappoja. Niin silloin mikä on ongelma? Mikä ongelma? Me voidaan tällä tavalla purkaa aina itsestä, että miettiä, että okei, että onko tämä väitetty asia nyt oikeasti ihmisten ongelma?